Ollaan täällä arkeologian labrassa, eli paremmin sanottuna Jari-Matin miesluolassa. Voitko kertoa, kuka sä oot ja mitä sä oot tekemässä? Mä olen Lapin maakuntamuseon arkeologi Jari-Matti Kuusala ja minä olen tässä valmistelemassa taimenen preparointia. Mainittakoon muuten ihan ensin, että tämä on kasvatettu taimen, ei pyydetty, emme ole rikkoneet lakia. Joo, se näyttää, mutta Lapissahan on tämä tammukka. Se on joka miehen oikeuksiin kuuluva. Ootko käynyt tammukoita onkimassa? Myönnätkö tässä? En myönnä. No niin, en ole. En minäkään ole. Rikos ei ole vanhentunut, niin mä vastaan, että en ole. No ihan oikeasti siis. Tämä on siis Inarista. Ja missä tämä kala on oikeastaan ollut? Tämä on ollut itse asiassa ihan täällä Arktikumissa tuossa tiedekeskuksen vanhassa näyttelyssä. Siellä oli akvaarioita ja siellä oli muun muassa taimenia, siellä oli myös siikoja ja oliko rautuja sitten vielä. Niin tämä on sieltä. Tämä on ihan näyttelyä varten tai akvaariota varten aikanaan Inarista haettu. Eli kala on ollut täällä ihmisten nähtävillä akvaariossa tuossa Arktisen keskuksen puolella. Se on sitten ollut pakkasessa ja se on sitten tänne meille museolle lahjoitettu, mutta minkä ihmeen takia museo tarvitsee tämmöistä kuollutta taimenta? No, me oikeastaan tarvitaan siitä sen luita tai noin niiden kansankielellä ruotoja. Koska me halutaan ruveta kokoamaan tänne semmoista kalanluu-vertailukokoelmaa, joka olisi nimenomaan arkeologia ja nimenomaan eläinluihin erikoistuneiden arkeologien käytössä. Eli eläinten luut, niiden fragmentit muodostaa Suomen arkeologisesta aineistosta aika merkittävän osan ja niiden tutkiminen sitten, kun yleensä se on sitten vielä palannutta, mennyt sellaiset pieniksi silpuksi, niin jotta pystytään tekemään lajitunnistuksia, niin sitten tarvitaan ihan sellaista vertailukokoelmaa ja se vertailukokoelma on ihan luita, tässä tapauksessa kalan luita. Ja meillä on sellainen tilanne nyt täällä pohjoisessa, että täällä ei oikein ole semmoista nimenomaan kalanluihin keskittyvää hyvää vertailukokoelmaa. Mutta kalanluut on kuitenkin, varsinkin täällä pohjoisessa, niin merkittävä osa sitä arkeologista aineistoa, että päätettiin sitten täällä ruveta semmoista vähän tekemään. Okei. Jos vielä sanot jotain kalalajeja, mitkä on pohjoisessa ollut erityisen tärkeitä? No se vähän vaihtelee ajasta. Mutta voisi sanoa näin, että jos sillä on evät ja se ui, niin se on ollut todennäköisesti jossain määrin tärkeä jossakin vaiheessa esihistoriaa tai historiaa. Hauki on itse asiassa yksi semmoinen, joka varsinkin sitten siellä myöhäisemmällä esihistorian aikana niin lähtee korostumaan. Mutta totta kai ihan nämä lohikalat, taimen, siika, se lohikin. Mutta ehkä Lapista suurin osa on kuitenkin sisämaata, niin tällaiset sisämaakalat, kuha, ahven, erilaiset särkikalat, made. Niitä on kaikkia on käytetty joko ruokana ja tai sitten kauppatavarana. Eli niitä kalojen jäännöksiä saattaa olla vuosisatoja vanhoja. Vuosituhansia vanhoja. Joo, okay. Kyllä. Eli että oikeastaan palannut luu on ainoa semmoinen orgaaninen jäännös, joka pääsääntöisesti Suomen maaperässä säilyy, koska kun luu palaa, niin siitä häviää se, että se ikään kuin se tietyllä tavalla kalsifioituu, eli siis se tulee niin tiiviiksi tavaraksi, että edes tämä meidän äärimmäisen hapan maaperä ei sitä tuhoa ja voi olla jopa ihan säilyä ihan tuhansiakin vuosia. Hyvä. Näitä taimenelta on nyt otettu sisuskalut pois, eli se on niin sanotusti perattu. Mitäs tapahtuu seuraavaksi? Nyt me irrotetaan tästä kalalta pää, joka me preparoidaan erikseen, koska aika usein päänluut on nimenomaan niitä, ei kaikilla kaloilla, mutta aika monella kalalla päänluut on niitä, joita
hienosti sanotaan diagnostisiksi, eli ne, jotka on kaikkein helpoimmin tunnistettavissa silloinkin, jos ne on fragmentaarisessa muodossa, niin kuin ne usein on arkeologisessa aineistossa, eli fragmentaarinenhan tarkoittaa semmoista pientä silppua. Niin sen takia me nyt sitten otetaan tämä pää tästä ihan ensin ja preparoidaan, eli ihan vaan keitetään se. Ja saadaan sieltä niin, että kaikki tommonen pehmeä lähtee irti ja saadaan sieltä vaan ne luut, jotka sitten skrapataan puhtaaksi ja saadaan ne sitten erikseen omaan putkilonsa. Siellä on kalan pää, tammukan pää on nyt kiehonnut siellä. Poskilihat muuten näkyy houkuttelevasti. Jos sulla sattuisi olemaan haarukkaa mukana, niin voisi... No kyllä tästä varmaan, jos haluat. Vähän maistellaan. Eli mitä tapahtuu seuraavaksi? No seuraavaksi tämä skrapataan puhtaaksi, eli lihat kaikki pois niin, että jäljelle jää vaan ruodot, jotka sitten laitetaan tuommoiseen liuokseen, jonka sinä varmaan saat selittää paremmin. Eli siinä on sitten tarkoitus, että se niinkin liuottaa loputkin semmoiset pehmytkudoksen ja rasvan jäänteet noista luista. Joo, se liuos on kaliumhydroksidia. Mähän olen hyönteistutkija taustaltani ja olen sitä käyttänyt hyönteisten puhdistamiseen, kun haluaa nähdä niitä kitiiniosia oikein hyvin. Ja meillähän oli tämä made, meillä ensimmäinen kala, mikä me sitten preparoitiin. Ja siinä kokeiltiin tätä kaliumhydroksidia eli kohjaa ja se tuntui aika hyvin siinä sitten toimivan. Niin siinä vaan pitää olla tietysti vähän varovainen sen, että sitä ei niin kuin liikaa käytä sitä kohjaa, ettei ne liikaa pehmene noin luut, mutta se aika hyvin niin kuin poistaa myös sitä rasvaa siitä luitten ympäriltä. Tammukan pää on käsitelty ja nyt on niin sanottu torso, eli loppuosa siitä ruumiista käsittelyn alla. On muuten valkolihainen kala, ei ole paljon saanut äyriäisiä ehkä syötyä täällä akvaario-olosuhteissa. Onko sulla mitään taimenen kalastuskokemuksia, mitä haluat jakaa tässä? En, koska ne on niin noloja. Parempi olla jakamatta mitään, niin ei tarvitse hävetä silmiä päästä. Joo. No ensi kesänä sitten, kun meet kenttätöihin, pidä virveilyn mukana tai perhovehkeet. Mulla on itsellä semmoinen tausta, että olen harrastanut perhokalastusta, mutta sitten 10 vuotta sitten, että mulla oli pitkä tauko, et en oikeastaan kalastanut ollenkaan. Ja sitten reilu 10 vuotta sitten olin lasten kanssa marketissa ja siellä oli 30 semmoinen setti myynnissä, että siinä oli vapa, virveli ja siima valmiina ja mä ostin sen ja pari lippaa siihen päälle ja mä huomasin, että tällähän saa tosi hyvin kalaa ja en ole sen jälkeen sitten enää perholla kalastanut.